Joo, tässä taas. Suurin osa ihmisistä tuntee tarinan siitä keisarin uusista vaatteista, missä pikkupoika sanoo, että eihän tule keisarilla ole vaatteita, koska no, jotkut vakuutteli, että kaikki ne, jotka näkee sen vaatteet, on päteviä ihmisiä, ne, jotka ei näe, niin no, ne ei ole. Niin tämä sitten paljasti koko niin kuin tyhjyyden, mitä tässä oli siinä, se opettavainen tarina. Tämä tuli hieman mieleen tästä yhdestä uutisesta, mitä Pakistanissa on tapahtunut. Tässä oli, että 8-vuotias hindupoika pissasi matolle niin kuin islamilaisessa koulussa. No en tiedä yhteyksiä, että mitä tapahtui, oliko se vahinko vai tarkoituksella vai jotain muuta. Hän saa syytteen Jumalan pilkasta. Ja kuolemantuomio olisi mahdollinen. Eli tämä on aika karu tilanne jo tässä vaiheessa. Eli tässä kun sen islamilaisen koulun kirjastossa matolle, niin tämä saikin melkoisen sotkun aikaan sitten. Ja tässä on kuulemma, että tämä on tällaisessa pikkukaupungissa konservatiivisessa piirikunnassa. Mielenkiintoista. Mä kyllä mietin, että Pakistanissa konservatiivisuus tarkoittaa jotain muuta. Niin kuin ne on suoraan sanottuna melko islamistisia. Koska Jumalan pilkka syyte tuli tästä. Että koska siinä koulussa säilytettiin siinä kirjastosta uskonnollista kirjallisuutta, joten Jumalan pilkka syytettä voi käyttää. Ja tämä on nuorin Jumalan pilkka syytteen saanut ihminen, tai pakistanilainen sitten. Tässähän on juttua, että kuolemantuomiota ei ole yleensä pantu käytäntöön virallisesti. Rikollisjoukot ja lynkkausjoukot on vaan ottanut oikeuden omiin käsiinsä ja sitten on hyökännyt näitä syytettyjä vastaan, jopa tappaneet heitä. Apuhan yksi henkivartijakin, jonkun poliitikon, joka sanoi, että hei, ehkä kuolemantuomioita tai muita ei pitäisi, tai sananvapautta pitäisi suojella tai niin päin pois. Henkivartija. Mitä sitten tällaiset lynkkausjoukot tekee? Ja tämähän on suoraan uskonnollisten vähemmistöjen sortoja, niin kuin jotkut sanoo. Eli tässä vaadittaisiin syytteiden perumista sinänsä. Ja tässähän näitä Jumalan pilkka juttuja käytetään niin kuin, no, vähemmistöjen uskonnollisten sellaisen sortoon myös uhkailussa. Kun tässä niin kuin sanotaan suoraan, että poikahan ei tiedä edes, mitä tämä nyt tällä tarkoitetaan sinänsä. Tässä ei paljasta pojan nimeä eikä perhettä, ne on koetettu suojella ja viedä pois sinänsä, mutta saa nähdä, miten tässä nyt käy sinänsä. Oikeusoppineet on tyrmistyneitä, mutta no, mitä tässä voisi muka tehdä? Lynkkausjoukkoja lähtee liikkeelle. Eli tässä vaiheessa hindutemppeleitä Pakistanissa on tuhottu ja turmeltu ja muita vastaavaa. Tietysti pääministerihän tässä tuomitsee muita vastaavaa. No, Pakistanin pääministeri mä en nyt hirmuisesti luota. Se on puhunut Kiinasta ja muistakin paljon mukavaa sävyä. Eikä halua uikurien, niin kuin, no, miten se näy, sortoa ja uudelleenkoulutusleiristä Kiinasta ei puhu tasan mitään. Eli me tiedämme, että tämä on niin kuin täydellinen poliitikko. Puhuu ja sanoo ja tekee ihan eri asioita. Eli tämä on aika karu tilanne. 8-vuotias saa syytteen Jumalan pilkasta. Seurauksena voi olla tuo kuolemantuomio. Ja no, tietysti tässä Yle sanoo, että tämä on vähän konservatiivinen maa. Mä kyllä ymmärrän konservatiivisen ihmisen vähän eri tavalla. Eikä tässä voi sanoa suoraan, että se on vähän islamistinen näkemys tässä vaiheessa siinä maassa. Ja no, niin kuin olen sanonut, Pakistanista on tehnyt pari juttua. Ja eikä se hyvää suuntaan se maa on menossa. Ja sillä on ydinase. Tässä kaikki. Jatkoja.